Kyllä minä jo sen aavistin ja kauan aikaa sitten, ihan silloin jo kun Markku oli pieni ja sitten se oli jotenkin niin omanlaisensa lapsi, hirveän herkkä ja älykäs ja me yritimme miehen kanssa tarjota sille niin hyvä lapsuus, mitä ikinä osattiin. Se oli niin herkkä, ei yhtään kestänyt sitä, että piti olla yksin ja sanoikin, että sitten kun se on iso, niin se asuu aina meidän kanssamme. Silloin me yhdessä sille jutulle naurettiin, että kotiinko meinaat jäädä meidän kanssamme. Sitä vaan toivoi jo silloin, että sen asiat olisi sujuneet elämässä hyvin. Se oli joulupäivä, kun meidän aikuinen poikamme Markku tuli meille ja soitti ovikelloa ja oli ihan sekaisin. Ja pakkohan se oli sisälle ottaa, että se puhui ihan outoja ja lopulta nukahti sohvalle. Markku vaan tuli meille, ei me mitään muutosta sovittu, vaan asiat vaan meni niin. Jotenkin sitä vaan ajauduttiin siihen ja nyt on mennyt jo 2 vuotta. Me olemme miehen kanssa ihan loppu. Ja omassa kodissa ollaan niin kuin vieraat ihmiset. Aikuinen poika muuttunut ihan eri ihmiseksi, vaikka koko ikäni olen sen tuntenut, synnyttänyt ja kasvattanut. Me on mietitty, että mitä me teimme väärin, mitä jos me olisi osattu jotain tehdä, että näin ei olisi käynyt. Me on tehty miehen kanssa kotona kaikki. Me on maksettu pojan eläminen, ruoka ja pesty pyykit. Me olisimme hommanneet oman asunnonkin Markulle, mutta ei se suostu omaan paikkaan, kun sitä pelottaa niin kamalasti ja ihan kuin hän olisi menettänyt elämänhalun kokonaan. Kaikki sanoo, että Markun pitäisi mennä hoitoon, mutta kun se ei itse suostu, emme me voi toista jättää ja hyljätä. Johan se suuttuisi siitä, että omat vanhemmat ajavat pois. Ei me sellaista voida tehdä. Tämä häpeä tästä kaikesta on ollut niin kamala, että meistä tuntuu, että me menemme kasaan. Että ei tästä ole voinut edes naapureille tai ystäville kertoa. Emmekä voi kutsua ketään meille kylään, kun Markku käyttäytyy niin arvaamattomasti. Meillä on alkanut terveys reistailemaan, kun ei enää voimat riitä. Jatkuva pelko on läsnä, että koska ja mistä Markku hermostuu ja alkaa sitten riehumaan. Terveysaseman sairaanhoitaja antoi meille suvantolinjan esitteen. Me soitimme sinne ja kerrottiin meidän tilanteestamme ja se helpotti, kun kuuli, että me emme ole ainoita, joille on käynyt näin. Ja siellä ymmärrettiin, että mistä me oikein puhumme. Me ollaan miehen kanssa kiitollisia, että on saatu jutella ja purkaa tätä kaikkea ja me on ymmärretty, että meidän on pakko ajatella omaakin hyvinvointia ja asettaa niin kuin rajoja auttamiselle. Ja se ei ole ollut helppoa eikä sitä oikein vieläkään tajua, että me emme voi pojan asiaa ratkaista vaikka kuinka me haluaisimme. Ja vaikka me kuinka välitämme, niin pojan elämä ei ole meidän vastuullamme. Tätä me harjoittelemme ja opetellaan nyt. Lopulta rohkenimme kertoa asiasta jollekin ja hakea itselle apua. Kun jokainen voi hakea apua vain itselleen, ei toiselle tai toisen puolesta, ellei se toinen sitä itse halua.